lähdetään liikkeelle ihan tuosta uudesta kuluneita kaikuja-levystä, niin missä vaiheessa nämä 12 biisiä on sitten tehty, jos toi debyytti Hullu unelmia tuli ulos lokakuussa 2021 ja sitten näitä nauhoitettiin jo silloin samana vuonna? Petri. Joo, mä yritän siis kun se debyytti vähän viivästyi, siinä oli joku, silloin oli niiden vinylipressien kanssa vähän jotain hässäkkää, niin se pikkasen viivästyi, mutta me niinku silloin joku, se oli tavallaan ootti sitä julkaisua se levy, että se oli jo masteroitu ja painossa, niin silloin me oltiin kyllä jo tehty varmaan kourallinen ekat 4-5 biisiä tuolle tokalle jo. Siinä kyllä me jatkettiin heti oikeastaan siitä, mihin jäätiin silloin se ekan levyn kanssa, ettei me sillä lailla taukoa pidetty. Niin joo, ei siinä pitkää taukoa ollut kyllä. Miten te bändinä kirjoitatte biisejä? Joo, eli siis Petri on meillä se, joka tekee kappaleet, ihan säveltää ja sanottaa. Ja sitten toki joku voi tuoda omia mielipiteitä ja sovitusideoita, mutta Petri on se, joka sen alulle panee ja loppuun tekee pääasiallisesti. Että. Joo, mä yleensä mä teen jonkun demon, ja sitten mä annan sen Ainolle. Aino sanoo, että tehdäänkö eteenpäin vai eikö tehdä. Ja sitten me tehdään se kahdessa, että me tehdään se joku tekstikin jo, ja sitten se menee vasta oikeastaan niin kuin muulle bändille. Mutta sitten kyllä jokainen, kyllä me niihin demoihin renkutan milloin mitäkin, mutta jokainen sitten soittaa, mitä haluaa. Joo, totta siis. Eli se menee niin, että Petri tekee, sitten se soittaa ne mulle, ja sitten me ollaan studiossa, tehdään yhdessä demo, ja sitten me laitetaan se muille. Pääasiallisesti se menee ehkä 80% noin. Joo. Joo. Mennään ajas vähän taaksepäin, niin miten itse asiassa laitotte bändin pystyy silloin 2020 Keravalla? Et silloin ihan bändi pystyy ja Berliini ei ollut mahdollista. Ei. Ei ollut totta. Ei, mutta sepä se syy olikin, kun ei ollut mitään muuta. Mulla oli itsellä sillä, että me ollaan oltu pitkään samoissa bändeissä kaiken maailman systeemeitä, mutta sitten mulla ja Harrilla, meidän toisella kitaristilla, oli silloin bändi, joka julkaisi levyn, ja me soitettiin julkkarikeikka viikko ennen sitä koronasulkua, sitä ekaa. Se meni niin kuin jäihin, sitten siinä kaikki keikat ja suunnitelmat, niin sitten me ruvettiin oikeastaan heti tekemään Ainonkaan, koska tästä oli ollut juttu aikaisemmin jo, että, ja sitten löytyi hirveästi aikaa yhtäkkiä. Siitä se oikeastaan lähti. Joo, joo, siis meillä on ollut niin kuin aika pitkään, ne on ollut usein vähän semmoisia iltojen päätteeksi, kuningasideathan lähtee, että nyt me perustetaan, ainahan perustetaan bändejä pikkusen humalassa, se on mun mielestä aika yleistä, ja me ollaan usein puhuttu siitä, ja vaikka mä toin usein esille, että mä tein silloin tietyn tyyppistä musiikkia, ja mä kaipasin pikkusen jotain särmäkkäämpää ja jotain muuta, ja mä olin useasti siitä Petrille puhunut, ja meillä oli sitten vähän samanlaisia mieltymyksiä, mitä me ei oltu kumpikaan aikaisemmin tehty, ja sitten jossain vaiheessa me tehtiin vaan se päätös, että perkele, pistetään sitten tällainen bändi pystyyn. Ja se oli, siinä se oikeastaan oli. Että jopa, että mä voin sanoa niille kaikille, jotka humalassa päättää, että perustaa bändejä, se voi jopa olla mahdollista, koska mä uskon, että 83% niistä koskaan, niistä ei puhuta seuraavana päivänä, mutta sekin voi olla mahdollista. Ne. Päädyttiinkö tähän bändin nimeen sitten myöskin kostean illan päätteeksi? Et mä vaan muistan, että silloin kun mä ensimmäistä kertaa törmäsin niin kuin bändin musiikkiin, niin silloin nimi hymyilitti heti. Joo. Mä en kyllä. Olisi jotain muitakin vaihtiksi. Ehkä. Kyllä sitä vähän kelattiin, että mikä tämä voisi olla. Sitä tehtiin vähän ajatustyötä, mutta sitten se ehkä se mistä meillä se tämä ideologia tähän niin kuin bändin nimeen, jollain lailla voi olla se, että bändit aina vähän hajoaa, niin tämä on tämmöinen niin kuin jo tulevaisuuden jossain vaiheessa. Että niin, valmiiksi hajonnut, kun korona-aikaa perustettu, niin sit se oli niin kuin valmiiksi niin. Jo ennustettu loppu. Niin. Monihan ajattelee, että se käsittelee enemmänkin niin kuin ihmistä rikkoutuneena. Ihmiset on hajonneita. Se on mahtavaa. Jokainen saa vetää omat johtopäätökset. Me puhutaan rikkinäisistä niin kuin hajonneista bändeistä tässä pääasiallisesti. Niin, mutta aika moni kysyy, että kuka toi on toi hajonnut tyyppi? Niin. Ketä ne on ne hajonneet? Niin. Kaikki. Joo. Millainen kokemus se sitten oli perustaa bändi just niinku korona-aikaa ja sitten ei kuitenkaan sit pääse niinku keikoille heti ja näin päin pois?
Hyvä. Niin, myös mä sanoin, että sähän tykkäsit. Mä en tykännyt yhtään, se on ihan perseistä. Meillä on vähän eriävät. Mä ajattelin sen silleen, että ei ollut häiriötekijöitä. Ja sitten meillä ei ollut mitään niin kuin, tämän bändin kanssa, ei ollut mitään ennakko-odotuksia eikä mitään. Vaan pääasia oli se, että se pitää olla jollain alalla, tiedätkö, ilon kautta ja me saadaan siitä mahdollisimman paljon itse. Ja ei ollut minkäänlaisia tavoitteita laitettu, koska me ei tiedetty, miten maailma toimii siinä vaiheessa. Jotenka mä koin sen aika vapauttavanakin. Mm. Ja se tuli aika helposti ulos jopa se meidän materiaali silloin. En tiedä, mistä niin. Se johtui. Se tosiaan voi johtua tähtien asennosta, mutta mulle se oli hyvä, mutta mites Petri sinulle? No niin kuin mä ajattelin, se, kun ainoa idea oli perustaa sellainen bändi, että on helppo lähteä keikoille. Että ei ole niin kuin, että voi soittaa ihan missä vaan, ei ole mitään niin kuin ylimääräistä, että kunhan on rummut ja kitarat, ja, niin pystytään soittamaan. Ja sitten kun ei voinut lähteä mihinkään, niin sit se oli vähän semmoista larppaamista siellä treenikselle studiossa, että leikitään semmoista live-bändiä. Kyllä me nauhoitettiin liven aika paljon. Niin nauhoitettiin, joo. Mutta oli se sitten niin kuin aika nopeasti aika turhauttavaa. Mutta kyllä, niin. Mutta tulikohan kyllä tehty, siis oli aikaa tehdä. Niin. Ei ollut kiire mihinkään, ei ollut mitään muita velvollisuuksia eikä muuta, vaan siihen pystyi keskittyä. Ne kaikki turhat kissaristiäiset jää korona-aikana jäi aika hyvin pois, jolloin sulla oli aikaa tehdä vaan sitä. Me oltiin niin rohkeita, että me uskallettiin olla jopa yli. Mikä se oli se rajoitus? 5 henkilön. Niin. Oltiin enemmänkin kuin 5 henkilön porukassa. Meitä oli kuusi. Mennään takaisin tuohon kuluneet Kaikuja-levyyn. Et mistä nämä 12 biisiä sitten kertoo? Sinällään vaikea kysymys. Me tehtiin muistaakseni 17 biisiä. 16 tai 17 anyway. Ja sitten idea oli heti alun perin siitä ekasta levystä pikkasen laajentaa palettiin, ainakin niinku musan puolesta. Ja nyt jos miettii sitten tekstipuolet sitä, niin on ne laajempia aiheita. Niin, siellä on ehkä, tai sitten siellä onkin enemmän aiheita kuin sille ekan levylle. Siellä on aika arkisiahan ne on oikeastaan ne aiheet. Niin on, niin. Nyt kun miettii, ei siellä niinku, no joo, kyllä ne, kun ne tulee aika suoraan sit niinku päiväkirja pohjalta, niin kyllä se mun mielestä edelleen aika suoraa puhe. Ehkä se eka levy oli vähän vielä suorempi tekstillisesti. Haluaisitteko ottaa vaikka yhden tai kaksi biisi nostoa tuosta kertoa vähän taustatarinaa? Tämä täytyy ehkä jopa hienon pinnan alle biisin ulkopuolelta. Yksi on ainakin mikä sitä, no, vaikea tälle äkkiseltä, mutta sen siitä Lalalasta. Musta se on niin naurettava biisi. Tai siis, se, siihen oli ihan oikea teksti. Mä aina sanoin, että se oli, siihen oli semmoinen vakavasti otettava oikea teksti. Sitten mä ajattelin, että tästä saa ihan hyvän biisin ehkä. Joo, mä vähän aikaa värkkäilin sitä tekstiä, sitten mä menin nukkumaan ja säpsähdin, että se on ihan paska se teksti. Se oli, mä en muista, mistä se kertoi, mutta tämä ei niin kuin lähde yhtään. Mä oon koko päivän tätä tehnyt, ja tämä niin idea on jo ihan alasammuttu. Niin mä kirjoitin vielä siitä, niin kun mä aloin nukkua. Mä kuuntelin sen kerran sen demon ja kirjoitin suoraan sen, mitä siinä nyt lauletaan. Ja siihen ei tehty enää mitään osia, eikä se on se minuutti 30 sit suunnilleen, mitä se on. Niin on. Että siitä piti tulla ihan oikea biisi, ja nyt siitä tuli tommoinen. Niin. Mutta kyllä siinä tietty ihan asiaakin puhutaan. On. Että se on. Ja niin. Se on ehkä sen biisin paras puoli, että sitä ei ole niin kuin, tavallaan tehty valmiiksi. Mä haluan paljastaa pari. Siellä on muutama sellainen tekstijuttu, mitä ei viitti ehkä avata. Mutta niin, se, niin jokainen, ja määritelköön itse. Niin, jokainen saa itse päättää. No, nostaako kesä? Vaikka. Kesä on, se on, vaikka itse en ole tekstiä tehnyt, mutta se on jotenkin kauhean henkilökohtainen. Mä koen sen niin tulkitsijana, että kun mä, kyllähän mä olen itsekin levyäni kuunnellut, niin mä jotenkin joskus jopa liikutun vähän siinä kyyneliin, kun mä kuuntelen sitä, vaikka se on minun omaa ääntä. Mutta mulla on pikkusisko, ja se on jollain lailla se teksti niin hienosti omalla tavallaan kertoo siitä, vähän vanhemman ihmisen niin kuin sisaruksen näkökulmasta siitä, mitä sä tiedät, mitä se sun nuorempi sisar, mitä asioita, minkä asioiden kanssa se kamppailee.
ja ne tuntuu sille valtavan suurilta ja sydäntä murskaavilta. Ja sitten me tiedetään, että tiedätkö, kyllä se siitä, että se tuntuu ihan helvetin hirveelle, mutta se tulee helpottaa. Niin siinä tulee semmoinen, no se on mulle henkilökohtaisesti sellainen, mikä liikuttaa mua tosi hyvin. Se teksti on semmoinen, siinä on kaunis, semmoinen huolehtiva ja rakastava teksti. Mm. Se oli myös pitkään biisi, mitä mietittiin, että sopiiko se meidän levylle ollenkaan. Ja se oli myös biisi, mistä tehtiin 3 versioa, 4 versioa. Mm. Ja jälleen kerran päädyttiin siihen ekaan aihioon tai ideaan, mikä on nyt sitten siinä levylläkin. Me ei ilmeisesti osata tuottaa itse. Päädytään aina se eka demo. No, mutta se on hyvä kokeilla, koska sitten täytyy olla myös varma siitä, mikä valitaan. Että sitten toisaalta sitä täytyy käydä vähän pari silmukkaa heittymässä ja todeta, että, että tämähän olikin hyvä. Että se on hyvä. Miksi ei? Niin, kesä on myös mietitty nyt keikoille, että voiko sitä soittaa. Mutta onko se livebiisi ollenkaan, niin sitten on ollut kyllä kiva huomaa, että se on se. Jengi tykkää ihan tosi paljon siitä livenä. Ja se on niin erilainen, mutta silti se on jotenkin, se toimii. Ehkä 3 vartin keikassa voi sitten 3 minuuttia hengähtää. Niin. Mitkä sitten on teidän suosikkibiisit uudelta levyltä livenä vetää? Lalalaa on mulla. Mä koen nopeat kappaleet. Mä oon aika energinen lavalla, mä tykkään liikkua lavalla ja se on mulle ominaista. Toki tykkään myös rauhoittua ja vetää vähän iisimmin, mutta semmoinen rytmikäs hyppiminen on mulle mieluista, niin Lalalaassa saa hyppiä. Mutta sitten jos hyppii liikaa, se on helvetin nopea tempoinen biisi, että siinä loppuu henki pian, mutta onneksi mulla on tuolla takana noita kavereita, jotka laulaa sitten mun kanssa vähän sitä. Siitä mä tykkään. Joo, se on kyllä tosi kiva. Noita on niin vähän soitettu, että mutta se on, toi Rakkaus on murha on siisti. Joo. Koska mutta se on ihan henkilökohtainen, kun mä soitan sen silleen, mä leikin tuota Ile Kallioa siinä. Ai jaha. Siitä soittaa Vanhan liiton rokkiränkytystä, niin se on sika hauska läppä, eihän sitä kukaan huomaa oikeasti, mutta Harri huomaa. Harri aina toinen kitarista. Se aina nauraa, mutta se on ihan kiva. Millaista nyt on niinku pandemian jälkeisessä Suomessa, niin sit kiertää ja soittaa? Ihanaa. Ihan aivan parasta, mitä on. On se kyllä. Jengi ottaa ihanasti vastaan. Ja tää on äärettömän miellyttävää duunia. Tää on jotenkin, me tykätään istua tuo sprinter. Tai en mä voi kaikkien puolesta puhua, mutta kyllä mä uskon, että se on. Ja kyllä on se kivaa. On, ihan joo. Ja siis, en mä vaihtaisi mihinkään. Tossa noin loppuvuoden lokamarraskuun ehkä ainut semmoinen, että sitten kun ajelee takaisinpäin Seinäjoelta Keravalle pilkkopimeessä, niin se on vähän sellainen, että voisi sitä muuallakin välillä olla, mutta kyllä nuo keikat on ihan se, minkä takia tämä bändi on ylipäätään perustettu. Joo, ja siis kun meillä on, niin kuin sanottiin jo silloin alkuhaastattelussa, että se oli meille kaikista, koska me tykätään keikkailla, se on se, ja ei ole väliä, missä me ollaan keikalla, kunhan me päästään keikalle, se on ihanaa hommaa, niin se, että me päästään tekemään just sitä, minkä takia tämä bändi on perustettu, niin eihän se, mikäs tässä. Tänään Jyväskylä ja huomenna Kajaani ja nähdään paljon paikkoja ja uusia ihmisiä. Ja sitten on ihanaa huomata, että jengi on kuunnellut meitä, ne osaa meidän kappaleita, kun ne on keikoilla ja tällaiset. Ne lämmittää ihan helvetisti mun sydäntä, kun mä huomaan, että ihminen osaa kappaleen sanat ulkoa, niin se on jotenkin tosi hieno juttu. Se tuntuu hyvältä. Se on myös aika hämmentävä. Se on vähän hämmentävää. Miten se osaa tämän meidän jutun, mutta se on hieno tunne myös. Julkkarikiertueet riittää ainakin tuonne toukokuulle asti, niin mitäs sitten loppuvuosi? Joo, kesälle on nyt tullut jotain. Ei ole vielä vaan ilmeisesti julkaistu tai saatu lupaa julkaista. Joo. Mutta ei. Kyllä me nyt keikkaillaan niin paljon kuin vaan saadaan tehdä keikkoja. Niin. Keikkailua. Sitä nyt pitäisi olla tässä tarjolla. Niin. Ollaan me jotain uusia biisejäkin tehty, mutta joo, ei nyt kannata ehkä vielä. Ei me vielä puhuta niistä, kun me vasta nautitaan tästä. Mm. Mutta tokihan kyllä sitä työtä tehdään koko ajan. Niin, piti kysyä vielä, että paljon teillä sitten on tällä hetkellä pöytälaatikossa materiaalia, että joko on studio puukattu seuraavaan levyyn varten? Joo, siis riippuu, että kysyykö meidän levyyhtiön sediltä vai meiltä, mutta onhan niitä. Onhan niitä kappaleita. Mm. Totta kai. Pyörien täytyy pyöriä, eikä pelkästään maanteillä. Niin.